Tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Tässä jaksossa Matti vierailee Simple Finnish podcastissa. Juontaja Mikko esittää hänelle 10 kysymystä, jotka podcastin kuulijat ovat lähettäneet ympäri maailmaa. Aiheina ovat muun muassa kahvi, suomalainen sauna, hiljaisuus, mökkeily ja suomen kieli. No niin, tervetuloa Simple Finnish podcastiin. Minun nimeni on Mikko. Tänään meillä on studiossa erikoisvieras. Hän on monelle tuttu YouTubesta, nimittäin Simple Finnish Stories-kanavan Matti. Tervetuloa Matti. Kiitos Mikko. Tosi kiva olla täällä. Matti, sinä olet muuttanut Suomeen ja sinun kanavasi auttaa tuhansia ulkomaalaisia oppimaan suomea. Siksi pyysimme sinut tänne tänään. Meidän kuuntelijamme eri maista ovat lähettäneet meille paljon kysymyksiä suomalaisesta kulttuurista. Oletko valmis vastaamaan? Olen valmis. Antaa tulla vaan. Loistavaa. Ensimmäinen kysymys tulee Carlosilta Espanjasta. Carlos kysyy, kuinka paljon suomalaiset oikeasti juovat kahvia? Matti, kuinka monta kuppia sinä juot päivässä? Joo, tämä on klassinen kysymys. Se stereotypia on ihan totta. Suomalaiset juovat eniten kahvia maailmassa. Mä juon yleensä 3 tai 4 kuppia päivässä. Se on aika paljon. Mihin aikaan sinä juot ensimmäisen kupin? Aamulla, heti kun herään. Eli noin kello 7. Sitten juon toisen kupin töissä 10. Lounaan jälkeen on pakko juoda 3. kuppi. Joskus juon vielä iltapäivällä 4, mutta illalla en enää juo, koska sitten en saa unta. Entä millaista kahvia suomalaiset yleensä juovat? Onko se espressoa tai cappuccinoa? Suuri osa suomalaisista juo ihan tavallista vaaleapaahtoista suodatinkahvia. Ei mitään trendikästä, ihan tavallista mustaa kahvia. Jotkut laittavat sekaan vähän maitoa. Kiitos, selvä. Siirrytään toiseen kysymykseen. Se tulee Marialta Saksasta. Maria kysyy, onko totta, että suomalaiset menevät saunaan aina alasti, jopa tuntemattomien ihmisten kanssa? Kyllä se on suurimmaksi osaksi totta. Sauna on suomalaisille tosi luonnollinen ja pyhä paikka.
Siellä ollaan yleensä ilman uimapukua. Mutta mennäänkö saunaan kenen tahansa kanssa alasti? Yleensä miehet ja naiset saunuvat erikseen, jos he eivät kuulu samaan perheeseen. Esimerkiksi uimahallissa on oma sauna miehille ja oma sauna naisille. Sitten siellä istutaan alasti. Se ei tunnu suomalaisista ollenkaan oudolta. No, mitä saunassa saa tehdä ja mitä saunassa ei saa tehdä? No, saunassa ei saa huutaa tai riidellä. Saunassa rentoudutaan. Monilla on mukana kylmä juoma, esimerkiksi olut, siideri tai vissyvesi. Ja saunassa tietenkin heitetään löylyä, eli vettä kuumille kiville. Selvä. 3. kysymys tulee Liamilta Isosta Britanniasta. Hän kysyy, ovatko suomalaiset todella niin ujoja ja hiljaisia? Miksi täällä ei puhuta vieraille ihmisille? Tämä on hyvä kysymys. Mä olen oppinut, että suomalaiset eivät ehkä ole ujoja, mutta he arvostavat omaa rauhaa. Suomessa hiljaisuus ei ole kiusallista. Se on ihan normaalia. Okei, eli täällä ei harrasteta small talkia. Suomessa harrastetaan aika vähän small talkia. Ihmiset puhuvat yleensä vain, jos heillä on oikeasti jotain tärkeää sanottavaa. Turha puhuminen esimerkiksi bussissa tai kaupan jonossa tuntuu täällä usein vähän oudolta. Aluksi se oli minusta vaikeaa, mutta nyt minä tykkään siitä. Kiitos Matti. Seuraava kysymys liittyy juuri tähän. Anna Yhdysvalloista kysyy. Näin netissä kuvan suomalaisista bussipysäkillä. Kaikki seisoivat kaukana toisistaan. Onko se vitsi vai onko se totta? Se on täysin totta. Suomalaiset rakastavat omaa tilaa. Kun minä menen bussipysäkillä, mäkin jätän nykyään aina 2 metriä väliä muihin. Mä en halua häiritä muita ihmisiä. No, mitä tapahtuu, jos sä menet seisomaan aivan toisen ihmisen viereen? No, se tuntuisi suomalaisesta tosi ahdistavalta. Se toinen ihminen luultavasti siirtyisi heti kauemmas tai katsoisi minua vihaisesti. Asia selvä. 5. kysymys on Ranskasta ja sen lähetti Pierre. Suomen talvi on todella pimeä ja kylmä. Matti, miten sinä selviät Suomen talvesta?
Se on totta. Talvella aurinkoa näkyy todella vähän. Ensimmäinen selviytymiskeino on se, että teen kuten paikalliset. Juon paljon kahvia. Se on hyvä keino. Onko sinulla muita keinoja? Kyllä vain. Mä poltan kotona paljon kynttilöitä. Mä luen kirjoja ja mä katson elokuvia sisällä lämpimässä. Ja tietysti mä käyn saunassa. Ulkona täytyy muistaa pukeutua lämpimästi ja käyttää heijastinta. Okei. No 6. kysymys koskee suomalaista ruokaa. Juki Japanista kysyy, miksi suomalaiset rakastavat salmiakkia? Minusta se maistuu vain suolalta. Ymmärrän Jukia oikein hyvin. Salmiakki on suolainen, musta karkki. Suomalaiset oppivat syömään sitä jo pienenä lapsena. No, tykkäätkö sinä salmiakista? Kun maistoin sitä ensimmäisen kerran, se oli minusta kamalaa. Mutta nykyään minä todella tykkään siitä. Se on täydellinen yhdistelmä suolaista ja makeaa. Suomalaiset laittavat salmiakkia nykyään jopa jäätelöön ja suklaaseen. 7. kysymys tulee Markolta Italiasta. Marko kysyy, miksi suomalaiset haluavat lomailla kesämökillä, missä ei ole sähköä tai juoksevaa vettä? Tämä oli minullekin aluksi iso yllätys. Luulen, että suomalaiset haluavat mennä mökille, jotta he voivat paeta modernia elämää ja olla lähellä luontoa. No, mitä siellä mökillä sitten tehdään, jos siellä ei ole nettiä? No, siellä tehdään oikeita töitä. Hakataan polttopuita, lämmitetään saunaa, uidaan järvessä ja grillataan makkaraa. Se on hyvin yksinkertaista elämää, mutta todella rentouttavaa. Nykyään monilla mökeillä on tosin jo sähköt. No, entä tykkäätkö sinä, Matti, mökkeillä? Mä rakastan mökkeilyä. Mökkeily on asia, jonka opin suomalaisilta. Mä pyrin käymään mökillä viikonloppuisin kesällä. Mutta talvella mä pysyn kaupungissa. Okei, kiitos Matti. 8. kysymys liittyy tyypilliseen suomalaiseen kotiin. David Kanadasta kysyy, pitääkö Suomessa aina ottaa kengät pois sisällä? Kyllä, ehdottomasti. Suomessa kengät jätetään aina eteiseen, kun mennään toisen ihmisen kotiin. No,
Miksi se on niin tärkeää? Suomessa on syksyllä ja talvella paljon lunta, loskaa ja hiekkaa. Jos pidät kengät jalassa, koti tulee heti likaiseksi. Ja se kuuluu hyviin tapoihin. Joskus mä otan omat villasukat mukaan, kun mä menen kylään. Se onkin fiksua. 9. kysymys tulee Sofialta Kreikasta. Hän kysyy, ovatko suomalaiset aina metsässä? Melkein. Luonto on suomalaisille tosi tärkeä. Suomessa on jokamiehen oikeudet. Se tarkoittaa, että kuka tahansa saa kävellä metsässä ja poimia marjoja ja sieniä. No, käytkö sinä itse usein metsässä? Joo, kyllä. Käyn kävelyllä metsässä melkein joka viikonloppu. Metsässä on hiljaista ja siellä stressi katoaa. Lisäksi metsässä kävely on ilmaista ja hyvää liikuntaa. Kiitos Matti. Ja sitten viimeinen kysymys. Tämä kysymys tuli monelta suomen kielen opiskelijalta. Matti, onko suomen kieli oikeasti maailman vaikein kieli oppia? Tämä on loistava kysymys tähän loppuun. Minun mielestäni suomi ei ole maailman vaikein kieli, mutta se on hyvin erilainen kieli. Mikä suomen kielessä on vaikeinta ja mikä on helppoa? No, sanat ovat usein pitkiä ja kielioppi on erilaista kuin esimerkiksi Englannissa. Mutta ääntäminen on aika helppoa. Kaikki kirjaimet sanotaan juuri niin kuin ne kirjoitetaan. Suomea voi oppia, kun harjoittelee ja puhuu rohkeasti. Ei tarvitse puhua täydellisesti. Kiitos Matti. Erinomainen neuvo kaikille opiskelijoille. Kiitos paljon Matti, kun tulit vieraaksi podcastiimme tänään. Kiitos kutsusta Mikko. Oli tosi hauska olla täällä. Nähdään taas. Kiitos kuuntelijoille. Ensi kertaan. Moi moi. Toivottavasti pidit tästä podcast-jaksosta. Mikä näistä 10 asiasta oli sinulle suurin yllätys? Oletko sinä maistanut salmiakkia tai käynyt suomalaisessa saunassa? Kerro se minulle kommenteissa. Jos haluat opiskella tämän koko podcastin rauhassa, voit ladata 28-sivuisen PDF-oppaan YouTube-shopista tai Buy Me a Coffee-sivulta. Opas sisältää koko tekstin, tehtäviä, englanninkieliset käännökset ja tärkeimmän sanaston. Ja muista, että Patreon-jäsenet ja YouTube-kanavan jäsenet saavat kaikki PDF-oppaat ja MP3-äänitiedostot heti käyttöönsä. Linkit löytyvät videon kuvauksesta. Nähdään seuraavassa videossa. Hauskaa opiskelua!